sille vierelle, niille jotka on joka päivä. Olo, meikäläisen nimi on Jontnoloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on sunnuntai vlogin 15/30 ja joo. Näin on. Kipeänä olla yhä ja ei se mua haittaa. Tai jo no haittaa sen, koska en mä saa tehdä mitään kivaa, mitä haluais. Esimerkiksi mennä ulos kävelylle tai niin. Kyllä, no mä sitten ajattelin vaan pelata koko viikonloppuna noita pelejä. Paitsi että mä olen nyt pelannut God of War 4. Että joo. Mä vaihtelin särkymolta ja ihmeitä ja vielä oksennusta tullut, kun välillä polttaa. Ja joo, toivottavasti tämä menis vielä ohi tämä ihme tauti, mitä mulla on. En tiedä, onko mulla korona vai mikä juttu. Jos on, niin ei sen paljon vaikuta, kun mulla on 4 piikkiä, niin minä on 5/5 piikki ehkä, jos en mä tiedä, saanko mä sen jälkeen ottaa enää 5/5 piikki, jos mulla on niin korona. Ja tosta lähtenyt toi osa, toi valkoinen juttu tosta jutusta. En tiedä, saanko mä sitä enää kiinni käes. Toivottavasti ei oo koronaa. Minä täytyy sille aina peukkuja, että ei oo koronaa. Äiti lupas tulla onneksi tekemään ensi viikolla toi testi. Toivottavasti on tää suu kautta, ettei nenän kautta, koska mä en oo et tykkää siitä jutusta, et. Että joo. Mut joo, nää videoita näitä ollaan nyt varma. Tässä se on sitten moro! Tila, Jontnu Vlogs YouTubesta se vielä vain muutama minuutti, niin sit on tilattu.